No niin, morjesta YouTubea. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään puhutaan semmoista aiheesta, joka on painanut mua tosi pitkään. Ja niin mä toivon, että kaikki hyväksyy tän mun päätöksen. Ja tää asia, mistä me tänään puhutaan, on mun oma mertsi. Eli meikäläinen aatteli alkaa myymään TopPV-vaatteita. Ja tosiaan osoitteesta Printmotor kautta TopPV löytyy mun vaatteita, joita nyt tällä hetkellä te voitte käydä ostamassa. Eli tällä hetkellä multa löytyy tuolta huppareita ja teepaitoja miehille sekä naisille. Eri värisiä vaatteita löytyy ja niin mä en tiedä tosta laadusta oikeastaan mitään. Mä en oo ikinä tilannut mitään Printmotorista, joten mä ajattelin näyttää tässä videossa teille, että minkälainen on tuo niinku TopPV-paita. Eli mä tilaan itse nytten tästä mulle tommosen hupparin ja katsotaan, että minkälaista laatua se on. Tästä laitetaan M-kokoista TopPV-paitaa ja tuosta näkyy niinku on niin valkoinen paita. Mä tykkään valkoisesta tosi paljon itse, niin ei muuta kuin ostetaan se. Ja näin, nyt on laitettu tilaukseen TopPV-huppari. Tänne oli 27.3. eli keskiviikko. Katsotaan milloin tuo huppari saapuu meille ja jatketaan sitten tätä videota. Ja näin, suora leikkaus tänne lauantaihin. Mulle just tuli viestiä, että tilauksesi on noudettavissa K-Marketissa. Ja K-Market on tällä hetkellä tuossa mun eessä. Käy vaan hakemassa TopPV-huppari. Katsotaan, että minkä näköinen se on. Let's go! No niin, elikkä siis tässä se nyt ois. TopPV-mertsipaita. Ensimmäinen laatua, mitä ikinä on tilattu. Sä voit olla toinen. Niin nyt katsotaan minkä laatusta tää on ja minkälainen tää on. Oikeasti jännä, että tässä kesti vaan niinku 3 päivää kun tää tuli. Keskiviikkona tilasin, nyt on lauantai. Ja tää tuli, joten siis todella nopeaa toimintaa matkahuollon kautta hyvin tuli ja siihen tuli jotakin toimitusmaksuja, mitä postikuluja toimitusmaksuja päälle siihen tän hupparin hintaan, mutta ne oli aika minimaaliset, niin mä ainakin pystyin sen ostamaan. Lähdetään tästä nyt näyttää ainakin ihan hyvältä, sieltä tulee jo. Wow. No niin, tässä se nyt ois. Nice man, okei. Okay. Nice man. Wow. Tää on aika siisti. Tää on oikeesti. Testataan nyt sisältä ensimmäisenä. Tää tuntuu todella hyvältä sisältä. Siis valehtelematta. Täällä on mä en tiedä näkyykö tässä. Mutta tää on tämmöstä, mitäköhän puuvilla. Jotakin tämmöstä, siis todella hyvää materiaalia. Tää on hyvä, tää sisusta. Hupparin tuntuma, ihan perushupparin tuntuma. Mä ottiin tän valakosella, koska mä käytän muutenkin aika paljon valkoisia vaatteita, niin mä ottiin sen takia valkoisen. Mutta pistetään tää päälle ja katsotaan miltä tää näyttää. Okei, tässä se nyt ois. TopPV-huppari näyttää ainakin hyvältä, tämmöiseltä tosi valkoiselta. Tosi hyvä tuntuma tässä paijassa. Ja siis täytyy ite myöntää, vaikka ite tän logon tohon suunnittelin ja tekkiin ja asettelin sen, niin aika hyvin onnistunut. TopPV-huppareita nyt saatavilla Printmotor kautta TopPV. Sieltä kannattaa käydä hakemassa. Oma pois. Tää paita jää ainakin mulle itelle käyttöön. Mä en tiedä kuinka kauan mä pidän tätä kauppaa pystyssä, joten käykää heti hakemassa. Itehän mä tästä hirveänä saa. Se ei mua haittaa. Kuha joskus mä näen, että jollakin on tämmönen päällä, niin mä lupaan antaa sille haleja. Joo, käykää ostamassa omanne pois. Tää oli tämmönen TopPV mitä sairasta nää teet siellä taustalla? Mainospuheet on suoritettu. Voi persee. Astui sitten koiran paska. Oh ei. Tuolla on valkoista lunta, käydään siellä. Nyt kun mainospuheet on suoritettu, nyt ei oikein tää on tympiä kevässä, että koiran paskat tulee esille, niin aina sama laulu, että aina pitää astua. Ja sinäkin täällä huuatat jotakin mopoa. Niin, tosiaan tää on keväässä huonoa, että tommoset päristelijät on täällä ja sitten koiran paskat tulee esille, niin sitten vahingossa niitä astuu. Jospa täällä ei tuulisi. No niin, nyt mä oon jo mun vanhan koulun pihalla. Täällä ei ehkä tuule niin paljon. Mennään tänne nurkkaan, niin mä saan kerrottua sen asian teille.
Elikkä siis, nyt kun on rauhallista, en astu koiran paskoihin eikä tuule, niin sitä mä yritin kertoa, että mä jatkan tätä videota tälleen niinku My Day -merkeissä, kun mainospuheet on saatu tehtyä. Tuolla on alkamassa Pelikans HFK-peli. Nyt mä oon menossa takana olevani K-Markettiin ja käyn hakemassa jäätelöä, koska sanotaanko, että jäätelö on parasta niinku kisaeväästä, koska niinku tuutti jäätelö, aivan parasta. Niitä me tykätään syyä, joten käy vaan hakkee suklaa, tuutti jäätelöä ja aletaan kattoo matsia. Siitä. Parasta, mitä voi olla. Jees. Saanko kysyä mielipidettä yhdestä asiasta? Mikä? Tää mun paita. Mitä mieltä oot tästä paijasta? Mitä lukee? Se lukee Toppe V. Mikä on Toppe V? Se on minä. Se on sinä? Joo. Teillä on oma huppari. Joo, se on niinku merkki. Mun mielestä tuo on hieno, semmonen yksinkertainen ja siisti. Joo, kyllä. Eli tilatkaa. Kiitoksia. Moi. Siinä kuulitte, hei. Yksinkertainen ja siisti, sano kassaneito. K-Marketin kassalla. Se tarkoittaa sitä, että tää on oikeesti hieno, jos naisetkin sanoo, että tää on hieno. Todella tiukka ensimmäinen erä takana 0-0 tilanteesta. Todella kuuma puolivälierä pari. Tuossa on monta tappeluhetkeä. Koko ajan semmonen pieni kipinä. Kohta räjähtää. Niin kuin tuossakin näkyy. Siellä käydään totaalista kamppailua koko ajan. Mutta ei siinä. Katellaan tuo peli loppuun ja katsotaan mitä sen jälkeen tapahtuu. Peace. Hyvät naiset ja herrat, saako esitellä hyvää ystävää, aina tuki ja turva, Pekka Aittakumpu. Mitä Pekka? No ei vaiskaan vitsit sikseen. Meikäläinen tällä hetkellä on täällä bussipysäkin luona. Mulla jäi pelin kattominen vain 2 erään tällä kertaa, koska mä oon matkalla kohti Kaukovainiota. Niin, varmasti seuraan puhelimella kyllä ihan mielenkiinnollakin, että paljon tuo peli tulee päättymään. Tossa seurasin matkalla, kun tulin tänne Kaukovainiolle, niin bussissa HFK-pelin loppuun. Ja niin se on vaan, että HFK tiputti pelikanssit. Siellä oli jännittävä loppu, minuutti oli ollut jäljellä ja sitten vielä käytiin pelikanssin maalia tarkastamassa videolta ja HIFK voitti loppujen lopuksi 2-1. Eli se tarkoittaa sitä, että tämän viikon perjantaina meikäläinen tulee HFK-kärpät peliin Nordicselle katsomaan sitä ensimmäistä kertaa. Pääsen katsomaan HFK:n kotihalliin peliä, joka on aika siisti juttu. Tämä video alkaa olemaan tässä. Toivottavasti tykkäsitte tästä. Ja mun nimi oli Korkeusken Topi, jos tykkätkää videosta ja tilatkaa kanava. Se on moro!